No niin, ja tiesittehän kaikki hyvät lapset, sitten kello 15 on karkkitykkiammunta tämän talon katolta tuohon kävelykadun suuntaan. Muistakaa, että siellä yhdessä karamellissa on sitten timanttisormus, älkää jättäkö yhtään karamellia maahan. Eikös niin, sovitaanko näin? Kuuluuko, kuuntele? Hyvä, hyvä. Tehdään se lämpöhyppyjä vähän aikaa, hypitään ylös ja alas hetken aikaa, että jaksetaan täällä ladata tykkiä kovaa piikkiä, koska se saadaan käytetään polttomoottorin näytteinen ainut Suomessa. Lähtenyt myös 80 kilometriä tunnissa, toivottavasti kaikille riittää, jos ei riitä, niin sisältö saa lisää. Muistakaa, että siellä yhdessä karamellissa on sitten timanttisormus, älkää jättäkö yhtään karamellia maahan.